Moikka ja tervetuloa takaisin mun kanavalle pitkästä aikaa. Mä ajattelin palata tällaisen kesäisen boho-letti-kampaustutorialin parissa, joten jatka ihmeessä katsomista, jos se kiinnostaa. Eli ihan ekana jaetaan tuolta päälaelta osio tolle meidän mohikaaniletille. Eli tommosen piikkikammalammulla saa helposti jaettua suorat osiot. Sitten loppuosa, eli siis kaikki nuo alahiukset, kiinnitetään ponnarilla pois tieltä, niin työskentely on paljon kätevämpää. Jos on hius on ihan puhdas, niin kuin mulla tällä kertaa oli, niin tuohon pääliosaan kannattaa rakenteen tuomiseksi suihkuttaa vaikka vähän suolasuihketta tai jotain kuivasamppoota. Sitten tuosta pääliosasta jaetaan ihan alusta tommonen tasainen pieni osio. Joka kiinnitetään, no mulla on tommosia kirkkaita kumilenksuja, mutta jos sulla on vaikka tummatukka, niin noitahan myydään ihan värillisinäkin versioina. Mut siis ideana kiinnittää tommonen pieni kumilenksu tuohon etuosaan. Ja sitten kun se eka osio on kiinnitetty, niin me tehdään sama juttu seuraavalle osiolle. Eli sieltä jaetaan taas vähän pienempi, tai siis tommonen pieni pätkä osio hiuksia, ja ne kiinnitetään sekin tuollaisella kumilenksulla. Me ollaan tässä tekemässä tätä mohikaanisysteemiä siis läpivetoletin kautta tavalla. Eli sen idea tässä selkeytyykin ihan muutaman sekunnin päästä nytten. Eli tosiaan tässä on koko aika 2 osioa menossa, ylempi ja alempi. Me puolitetaan tää ylempi osio kahtia ja vedetään alempi osio sieltä välistä. Jonka jälkeen me sitten kiinnitetään noin 2 osioa tuosta ylemmästä sinne alapuolelle. Ja koska me nyt tehdään tällaista vähän jatkuvaa lettiä tänne päälaelle, niin me otetaan tuohon joukkoon kanssa tuolta sivuilta koko aika pikkasen noita lisähiuksia. Eli tosiaan sitten ne kaikki kiinnitetään tuonne alas. Ja nyt meillä siis on taas syntynyt 2 ponnaria, 2 osioa, ylempi ja alempi. Ja jälleen kerran me puolitetaan kahtia toi ylempi osio ja vedetään sieltä välistä alempi. Ja sit kiinnitetään sinne alas toi jaettu osio sekä noi lisähiukset, mitä me poimitaan tuolta sivuilta. Ja tätä me jatketaan oikeastaan ihan loppuun asti. Noi lisähiukset tuosta sivuilta loppuu tuolla päälaen kohdalta, mutta toi koko idea jatkuu periaatteessa samanlaisena koko loppuletin ajan. Eli ylempi osio jaetaan kahtia. Alempi viedään sieltä välistä, se on helppo kiinnittää nyt pinnillä vaikka sivuun. Ja sitten ne 2 jaettua osioa kiinnitetään taas sinne alapuolelle. En tiedä, nämä selitykset on varmaan tosi epäselviä, mutta toivottavasti havainnollistavampi on tää video.
Ja sit päästään siihen mun mielestä kivoimpaan osuuteen, eli tähän lettien auki repimiseen. Eli ihan reilusti ei tarvitse pelätä, ruvetaan noit lettien lenksuja availemaan, eli repimään auki ulospäin. Ja tätä saa tehdä ihan niin ronskilla kädellä kuin haluu. Tuosta päälaista tulee just mohikaanimaisempi ja muhkeampi, mitä enemmän niitä aukoa. Ja sitä jatketaan ihan tonne loppuun asti. Jos sulla on paksu tukka, tästä tulee tosi upea, tosi muhkea, mutta onnistuu se tämmöiseen ohueenkin lirulettiin ihan kivasti. Tän vois periaatteessa jättää näin tän kampauksen. Se näyttäisi itse asiassa tosi kivalta, mutta mä nyt jostain syystä sain idean tässä videolla vähän jatkaa tätä. Eli mä otan tuolta sivuilta tommoset pienet osiot. Ja sitten mä jatkan tätä hetkisen matkaa periaatteessa ranskalaisen letin tavoin. Eli mulla on noin 2 sivuosioa lisähiusta. Ja sit mä otan tuon mohikaaniosion ja pikkasen lisää hiusta myös sen alapuolelta. Ja ne tonne keskelle takaraivoa 3 osioon. Eli ihan niin kuin tavallisen letin tapaan 3 osioon. Ja sit mä käytän noit mun sivut nappaamia osioita ihan ranskalaisen letin tavoin. Eli mä alan letittää ihan ranskalaista lettiä tonne niin kuin takaraivolle. Ottaen tuolta kasvojen sivuilta just muutamia osioita siihen lettiin mukaan. Jälleen kerran varmaan kuva selventää paremmin kuin nämä mun selitykset. Tota pohjaa olisi ehkä kannattanut vähän tuperata enemmän. Nyt se on tosi liukas, mä en tehnyt sille mitään. Mulla on ihan vastapesty puhdas hius, joten sitä olisi kannattanut ehkä vähän tuperata, tuomaan vähän lisää rakennetta ja pöyhyyttä tuohon hiukseen, mutta toimi se ihan kivasti näinkin. Sitten kun mä oon muutaman osion ottanut noita lisähiuksia, niin sit mä jatkan ton lopun ihan vaan tavallisen perusletin tapaan ja kiinnitän senkin kirkkaalla tollasella pienellä kumilenksulla. Ja tosiaan ei kannata välittää tästä mun resting bitch faceista. Se on vaikeaa tällä kun keskittyy, niin yrittää olla jotenkin tosi kuvauksellinen. Ja siinä meillä olisi itse asiassa valmis kampaus. Tää on tosi simppeli loppujen lopuksi. Hieman tässä sorminäppäryyttä tarvii ja jaksamista, mutta tosi hauska ja uudenlainen idea kesäkampaukseksi. Kiitos kun katsoit tämän videon ja jätä ihmeessä kommenttia. Nähdään taas ensi videolla. Moikka! Hi guys! Today I'd like to share with you a super easy technique to create 2 different braids. A 3-dimensional box braid and a glamorous stacked braid. Either of them should take you just a couple of minutes to recreate. My own medium-length hair is way too short to braid, so in this video I'll be using my Glam-Tem clip-in extensions that I colored pink to match my own hair. Those of you who are still wondering how I did it can check out my blog where I have a detailed post about it. So after I attach the extensions, I'm going to brush my hair through to remove eventual knots. For this particular braid we have to make sure that our hair is totally tangle-free. Then split your hair into 3 equal strands like you would do it for a regular braid.
And here comes the trick. You want to split your left section in 2 equal strands, bring the middle strands in between them, and then merge them back into a single strand. Now grab your rightmost strand, also split it in 2 equal parts, place your middle strand in between them and merge the 2 strands back together. Keep on braiding this way all the way down to your ends. As a result, you're going to obtain a square 3-dimensional braid, also known as a box braid. Tie your ends with an elastic and you're ready to go. And now to create a stacked braid, you also have to do the same thing, splitting your outer strands in 2 parts and weaving the middle strand through them. But now the 2 strands will no longer be equal. You want to split your outer strands into a small closer strand and bigger further strand. This way the smaller strands will create an effect of a tiny braid stacked on top of a bigger one. Once you get to your ends, you can tug on the sides of the bigger braids to make it look more trendy and glamorous. After that, this hairstyle is complete. If you enjoyed this video, give it a thumbs up and leave me a comment. Feel free to also join me on my social networks. Thanks for watching, bye!